Tervetuloa Jyväskylän ammattikorkeakoulun alumnin äänilähetyksen pariin. Tässä sarjassa Jamkista valmistuneet asiantuntijat puhuvat ajankohtaisista, itselleen läheisistä asioista Jamkin alumnivastaavien kanssa. Alumnit kertovat urapoluistaan ja opinnoistaan Jamkissa sekä tietenkin itse alumniudesta. Aiheesta voi keskustella myös Jamkin LinkedInistä, johon tämäkin lähetys sitten tallennetaan. Minun nimeni on Soile Korhonen ja toimin liiketoimintayksikön alumni vastaavana. Minulla on täällä vieraanani tänään YAMK Tradenomi valmentavan esihenkilötyön asiantuntija Mikko Reijonen. Tervetuloa mukaan lähetykseen. Kiitos. Sinä olet täällä monestakin syystä tänään, sillä me vietämme liiketoimintayksikössä valmistujaisjuhlaa ja olet siellä alumnipuhujana, mutta sen lisäksi valmistuit tosiaan tässä viime vuoden lopussa yömaktaradenomiksi. Ja nyt sitten olet kertomassa täällä myös omasta asiantuntijuusalueestasi valmentavasta esihenkilötyöstä. Mutta ennen kuin mennään itse ihan siihen pihviin, niin kerro vähän itsestäsi, että kuka on Mikko? Joo, no Mikko on joen joensuulainen, tosiaan vastavalmistunut yöntradenomi ja tota päivätyökseni työskentelen Elisalla, on siellä HR-kehittämisen tiimissä HR-kehittämispäällikkönä. Ja niin kuin sanoitkin, niin valmentava esihenkilö on yksi, yksi iso osa-alue ja oikeastaan johtajuuden kehittäminen ylipäätään. Eli niiden parissa paljon työskentelen ja sen lisäksi myöskin oppimiseen liittyvien teemojen parissa teen paljon töitä ja, ja tuota, toki saan sitten kollegoiden kanssa ää, viedä niitä asioita meillä sitten kulttuurinäkökulmasta eteenpäin. Millä tavoin päädyit opiskelemaan meille jankkiin. Minkälainen tausta sinulla siihen on? Joo, mä tota, käytin aika paljon itse aikaa, kun valmistuin tuota, ää, siitä edellisestä tradinamitutkinnosta ja halusin löytää erityisesti sellaisia opintoja, mitkä selkeästi resonoi itselle, innostaa, inspiroi ja, ja tota, päädyin sitten avoimen väylän kautta suorittamaan yhden kurssin, vähän kokeilun muodossa ehkä näin, että saan myöskin kokemuksen siitä, minkälaista tämä oppiminen Jamkissa nyt sitten käytännössä on. Ja pidin tosi paljon tästä kyseisestä opintojaksosta. Ja tota, sitten päädyin hakemaan polkuopiskelijaksi itse asiassa, koska oli sen verran vähän aikaa kulunut vasta niistä edellisistä opinnoista, niin päädyin hakemaan sitten polkuopiskelijaksi ja pääsin sisään ja sitä kautta sitten Tässä nyt sitten voisi sanoa, että maaliin pääsen. Joo, Tota, voidaan kohta vähän puhua lisääkin siitä sinun no. tutkinnosta, mutta jos mennään ihan sitten siihen päivän, päivän, agendaan, eli meillä tosiaan teemana tänään on valmentava ote tuossa esihenkilötyön keskiössä. No. Ja, ja nyt työn luonnehan on muuttunut aika tavallakin viimeisen kolmen vuoden aikana, eli hybridityö on tullut osaksi uudenlaista johtamismetodiaa Myöskin sitten menestyminen työelämässä edellyttää aika tavalla sitä, että, että myös itsensä kehittäminen on noussut aika, aika isoon rooliin. Hmm. Ja tämä on varmasti niin kuin aika paljon sitä, mitä se valmentava esihenkilötyö on, mutta kerro vielä lisää siitä, että mitä kaikkea se pitää sisällään, kun puhutaan valmentavasta esihenkilötyöstä. Joo, tota, no itse ehkä ajattelen siitä niin, että, että tota valmentavassa esihenkilötyössä esihenkilön tärkein tehtävä on auttaa juuri tiimiläisiä, johdettavia, myöskin itse pohtimaan ja ajattelemaan niitä asioita. Ja mun mielestä siinä on monia hyviä lähtökohtia, että miksi se on ylipäätään tärkeää. Ja toinen on tietysti varmaan se, että, että yksilöt itse kokee tällaista autonomian tunnetta, heillä on mahdollisuus vaikuttaa siihen omaan työhön. Ja, ja, toisaalta just se, että jos esihenkilö on vastausautomaatti, tarjoaa helppoja vastauksia niissä tilanteissa, niin, niin myöskään se kehittyminen siinä omassa ammatillisuudessaan tai asiantuntijuudessaan niin voi jäädä pienempään rooliin. Ja, ja, sen takia se, että esihenkilö pyrkii hyvillä kysymyksillä ää, johdattelemaan tätä henkilöä sen oman ajattelun äärelle, sen oman kehittymisen äärelle, niin se on itse asiassa tosi tärkeää. Ja varmaan yksi, yksityisesti näkökulma on myös se kuunteleminen, koska jos ajatellaan vaikka nyt etätyöskentelyä tai hybridityöskentelyä, niin on tosi tärkeää, että esihenkilö on myös itse tietoinen siitä, vaikka että missä tämä työntekijä menee, sanotaan vaikka hyvinvointiin liittyvissä asioissa. Ja jos se menee enemmän, niin esihenkilö puhuu enemmän ja, ja, tiimiläinen kertoo ehkä vähemmän sitten henkilökohtaisesti, niin esihenkilö ei välttämättä vaikka ole tietoinen siitä, että missä, missä työntekijä vaikka sen hetkinen työhyvinvoinnin taso menee. Niin tämä on jo yksi lähtökohta siihen, mutta erityisesti just siihen oman osaajuuden kehittämiseen liittyen. Niin äärimmäisen hyvä johtamisen menetelmä. Millaisissa tilanteissa sinun mielestä esihenkilö tai tämä valmentava esihenkilötyö soveltuu erityisen hyvin työpaikoille? Vai soveltuuko se riippumatta työpaikasta niin ihan mihin tahansa? Mä haluaisin uskoa, että se soveltuu oikeastaan roolista riippumatta, työtehtävästä, työpaikasta riippumatta, oikeastaan ihan, ihan kaikkialle. Ja tota, voisi ehkä ennenkin vastata niin päin, että on tiettyjä tilanteita, missä oikein valmentaminen ei välttämättä ole se paras keino mennä eteenpäin. Ja voisi vaikka sanoa, että on joku vaikka tämmöinen tilanne, jossa pitää nyt antaa selkeä ohjeistus tai, tai, vaikka antaa työntekijälle jonkinlainen vaikka huomautus johonkin asiaan liittyen, niin silloin ei oikein voi lähteä oivalluttamaan ja kysymään, että miten, sä niin itse tämän nyt näet ja näin, niin edelleen. Että esihenkilöillä kuitenkin on tiettyjä tehtäviä, joiden, joiden kohdalla sit hänen pitää ottaa enemmän ehkä tämmöinen niin kuin manager, kun, kun taas sit valmentava positio, mutta muuten mun mielestäni ihan kyllä se toimii ja, ja soveltuu käytettäväksi ihan minkälaisessa roolissa ja työpaikassa tahansa. Ja. Miten tämä valmentava esihenkilötyö niin näkyy konkreettisesti sinun työssäsi? Millä tavoin sinä työssäsi teet valmentavaa esihenkilötyötä? Mm, no Tietysti mulla ei tällä hetkellä itsellä ole suoraa esihenkilöroolia siinä mielessä niin teen sitä varmaan tiimissä, erityisesti niin, että sen sijaan, että on itse aina siellä ensimmäisenä kertomassa, mitä mä itse asiasta ajattelen, niin pyrin ehkä aktivoimaan sitä meidän koko tiimin kollektiivista älykkyyttä ja sitä, että miten, miten, jokainen meistä voisi tuoda siihen sen oman tieto, pohjan ja, ja, osaamisen sitten siihen tiimitilanteeseen. Ja toisaalta tietysti toinen paikka, missä erityisesti sitä hyödynnän, niin valmennan meidän esihenkilöitä. Ja, ja, siellä tietysti käytän sitä ihan valmennusmenetelmänä. Ja tuossa mietiskelin, kun itse tänne olin tulossa, niin jotenkin tuli mieleen, että valmentava ote voisi olla niin kuin yksi pedagogiikan sivunäkökulma. Että miten esimerkiksi opettajatkin voisi entistä enemmän käyttää sen tyyppistä vaikka opetustapaa, joka kuitenkin auttaa sitten oppilaitakin ehkä oivaltamaan asioita. Niin tämmöinen tuli vaan tässä matkan varrellakin sitten mieleen. Mutta ihan tämä tuli puhtaasti just siitä, koska käytän sitä pedagogisena ratkaisuna itse, kun toimin valmentajana näissä esihenkilövalmennuksissa. Aivan, Kuulostaa ihan, ihan, hyvältä lähtökohdalta ja tuli heti vähän niin kuin meidän tiimiakatemia mieleen, että mm. siellä käytetään paljon nimenomaan, että puhutaan, puhutaan niin kuin valmennuksesta niin kuin suhteessa ja. taas suoraan niin kuin opetus, opetusmenetelmiin. Ja. mikä on sinun mielestä niin kuin valmentavan esihenkilötyön niin kuin osuus erityisesti tässä ajassa, että miksi se olisi sellainen, mitä kannattaisi pohtia työpaikoilla? No tietysti erityisesti, jos nyt taas peilataan vähän vaikka se etätyöskentely, hybridityöskentelyn kautta, niin, niin tota, jo pelkästään se, että esihenkilö olisi luontaisesti kiinnostunut siitä, missä työntekijät menee omien työtilanteettensa kanssa, eikä pelkästään vaikka vaan niihin työhyvinvointiin liittyviä asioita, jotka on tietysti ihan tosi tärkeitä. Mutta sen lisäksi mun mielestä se, että, että esihenkilöt olisi paremmin perillä siitä, Esimerkiksi vaikka, että onko työn priorisoinnissa jotain semmoista, mihin tarvittaisiin apua tai tukea, tai onko ylipäätään siihen työhön liittyvissä asioissa jotain semmoista, mistä olisi hyvä käydä yhteistä keskustelua. Koska yksilöt jää ja tiimitkin jää tosi paljon helpommin etätyössä, hybridityössä, vähän niin kuin yksin niiden asioiden ääreen. Ja kaikissa tilanteissa se ei ole ehkä paras ratkaisu, että vaikka tiimiläiset keskenään pelkästään puhuu ja se asia vaikka ei muutu tai mene eteenpäin. Niin sen takia on tosi tärkeää, että esihenkilöt pyrkii Uh, olemaan hyvin perillä siitä, missä tiimilästä menee, kullonkin aina niin sen oman työtilanteensa kanssa. Ja sen, siihen just mun mielestä valmentava ote on, se on todella hyvä menetelmä ja, ja tuota, toimintamalli. Joo. Sinullahan itselläsi oli myös opinnäyte työssä, niin tässä on nyt muutaman kerran mainittukin hybridityö. Kyllä. Niin sieltä, että mitä muita löydöksiä lö, muistelet, tota niin, tuottani siihen, kun hmm. tutkit työssäsi, mikä oli hybridityön johtaminen muuttuvassa maailmassa, ja. niin minkälaisia löydöksiä muita sieltä löytyi, jotka auttaisivat ehkä tässä, tässä päivässä niin kuin kaikkia esihenkilöt työssä olevia ja toki niitäkin, jotka nyt toimivat myöskin sitten siellä alaisina, että yhtä lailla itsensä johtaminen on osa sitä hmm. ja tätä esihenkilövalmentavaa otetta. Varmaan pari asiaa sieltä voisin nostaa äh, omasta mielestä. Toki en tiedä, on hyvä, että tutkija jotenkin ottaa kantaa, että mikä on paras ja mikä on huono edes, mutta mun mielestä yksi niinku mielenkiintoisimmista löydöksistä oli ehkä se, että mä tutkin tätä tematiikkaa esihenkilöiden ja asiantuntijoiden näkökulmasta ja, ja haastattelin molempia näissä roolissa toimivia niin molemmat osapuolet, sekä esihenkilöt että asiantuntijat, odottivat toisiltaan enemmän aktiivisuutta tuoda esille työhön liittyviä kaikenlaisia niin kuin epäkohtia tai haasteita. Ja se teki mun mielestä hyvän vaikutuksen, tai jotenkin muistutti just siitä, että miten tärkeää itsessä on se, että on itse aktiivinen tuodakseen niitä asioita esille. Ja toisaalta just tästä, kun ollaan tästä valmentavasta otteesta, niin se on tietysti jälleen kerran just, just erittäin hyvä, hyvä, keino tehdä sitä sitten käytännön tasolla. Um, no muita asioita varmaan, tai se toinen juttu, minkä haluaisin ehkä sieltä nostaa, niin uh, semmoinen mielenkiintoinen asia nousi myös esille, että et, um, tiimeissä, erityisesti hybridityöympäristöissä on tosi tärkeää yhdessä rakentaa sitä ymmärrystä siitä, minkälaisia odotuksia siihen työskentelytapaan tai työskentelytapoihin liittyy. Ja ehkä on niin kuin hyvä jotenkin sanoa myöskin ääneen, että se, että sen tekee yhden kerran jossain ajankohdassa, sanotaan vaikka, että se on tehty vaikka vuosi sitten viimeksi, niin se itsessään ei välttämättä riitä, vaan siitä asiasta olisi tosi tärkeää ja hyvä käydä sitä keskustelua riittävissä määrin ja riittävää usein. Ja toisaalta myöskin pyrkiä lisäämään sitä yhteistä ymmärrystä siitä, että joku toinen voi vaikka toivoa, että hän haluaisi tehdä tosi paljon etätyötä, kun taas tiimissä joku toinen henkilö saattaa toivoa, että hän voisi paljon enemmän nähdä kollegoita sillä toimistolla. Ja sitten spektrin väliin varmaan menee sitten loput vastauksista. Mut jotenkin se, että ei valittaisi tiimiin työskentelytapaa, vaan yhden näkökulman kautta, vaan käytä sitä keskustelua, että minkälaisilla menetelmillä tai minkälaisilla toimintamalleilla me tiimissä voidaan toimia mahdollisimman fiksusti ja hyvin, ymmärtää niin, että se mun preferenssi ei välttämättä ole se oikea ja ainut. Tämä on ehkä semmoinen, minkä haluaisin tässä kohtaa jakaa. Tosi, tosi niin kuin oivaltavasti kerrottu, että me, tässä ihan mykistyy, mykistyy täysin, että, että ihan samalla tavalla niin kuin omassa, omassa niin kuin työssä, että meilläkin on mahdollisuus tehdä hybridityötä, niin se mitä niin kuin tuossa sanot, niin jotenkin osuu niin, Tähän, tähän aikaan tosi hyvin siitä, että, että täytyy, täytyy niin kuin kuunnella ja, ja olla niin kuin monessa. Mutta se varmaan asettaa myös niin esihenkilötyölle aika paljon paineitakin siinä, että kun yksi haluaa tehdä kotona ja toinen hmm. haluaa, että tehdään tiiminä, niin, niin minkälaisia apuja tähän tämä valmentava esihenkilötyö mahdollisesti tarjoaa sitten. No siinä tietysti just se hyvien kysymyksien kysyminen ja ehkä sen ilmiön esille tuominen. Erityisesti tiimikontekstissa. Eli se rohkeus nostaa vaikkapa vaikka tiimipalaverissa esille tämä kyseinen tematiikka ja lähteä käymään sitä ymmärrystä laajentavaa keskustelua. Ja tietysti just valmentavassa otteessa, kun se on rakennettuna kuitenkin just tämä kuuntelemisen taito, kysymisen taito tosi vahvana, niin, niin tietysti esihenkilön ää, roolista ei ehkä välttämättä ole paras lähtökohta, että hän sanoo, että asiat nyt ovat tällä tavalla ja näin me tehdään ja tällä me mennään. Vaan ehkä enemmänkin tuo esille, että jos on tietysti jotain tiettyjä tämmöisiä reunaehtoja, ne on tietysti hyvä yhdessä todeta, mutta sen lisäksi jotenkin tiimissä just käydä sitä keskustelua ja, ja esihenkilön roolista erityisesti nostaa se aihe keskusteltavaksi, mikä ei välttämättä tosiaan ole helppo, koska siellä voi olla just Sellaisia henkilöitä, mitkä toivosta pelkkää etätyötä ja voi olla niitä, ketkä haluaisivat olla pelkästään toimistolla ja niin edelleen. Jotenkin se, että kaikki ihmiset ymmärtäisivät myös sitä toista osapuolta, eikä sanoisi, että mä haluan nyt vaan olla siellä kotona esimerkkinä tai mä haluan olla vaan pelkästään toimistolla. Ja siitä sitten pystyisi rakentamaan se järkevä toimintamalle koko sille tiimille. Kyllä. Ja tuossa tulee varmasti tämä kuunteleminen Kyllä. aika keskeiseen rooliin. Kerro vähän että kuinka sitä kuuntelemista pystyisi paremmin vielä tota niin, harjoittamaan. Et itsekin myönnän, että välillä niin oma ku kuuntelemisen taito menee omaan puheen ed jälkeen, mutta, mutta tota, kuinka, mil millaisia keinoja on, niin kun, miten sitä pystyy niin kun parantamaan taitoaan kuunnella? No se on erittäin hyvä kysymys, jotenkin itsekin harjoittelusta varmaan tässä, en osaa sanoa kuinka kauan, mutta kauan. Um, Varmaan tietoisuus on tietysti aina muutokselle mun mielestä semmoinen ensimmäinen peruslähtökohta, että siitä, että tulee itse tietoisiksi, millä tavalla toimii. Erityisesti varmaan tietynlaisessa tilanteessa, tietynlaista, tietynlaista, vaikka ihmisten kanssa, jos on vaikka hiljaisempi ihminen tai muuta, että lähteekö täyttämään sitä tilaa vai ei. Niin jotenkin mun mielestä se kuuntelemisen harjoitteleminen, niin siihen ei ole olemassa ensinnäkään mitään helppoa tietoa Ja, ja tosiaan kun sitä omaa tietoisuutta harjoittaa, että ymmärtää kuinka toimii erilaisissa tilanteissa erilaisten ihmisten kanssa, niin se on tietoisia päätöksiä niissä hetkissä, että saa itsensä niin sanotusti vähän niin kuin kiinni siinä tilanteessa ja sitten vaan päättää, että hei, no niin nyt mä haluan antaa tilan tälle toiselle ihmiselle tulla kuulluksi. Ja, ja toisaalta sitten ehkä etenkin tiimitilanteissa niin myöskin osaa ottaa mukaan sellaisia ihmisiä, mitkä vaikka luontaisesti jättäytyy vähän hiljaisempaan rooliin. Koska kaikissa tiimissä usein, että siellä usein on itse, ketkä on vähän enemmän ehkä äänessä ja sitten on semmoisia, mitkä on vähän vähemmän, niin mun mielestä hyvää johtamista on myös se, että esihenkilö pitää huolen siitä, että kaikki tulee varmasti tavalla tai toisella kuulluksi. Vaikka toinen olisi vähän monisanaisempi ja toinen vähän, vähän vähempi sanainen, niin siitä huolimatta kaikilla olisi mahdollisuus tulla kuulluksi. Tämä on mielenkiintoinen siinä mielessäkin, että, että kun tavallaan tämmöistä niin kuin tietoista niin kuin itsensä kehittämistä ja, ja tavallaan niitä vuorovaikutustaitojen harjoittamista, että, että meillä on yhä enemmän kaikkia vempeleitä, millä me mm. voidaan sitä viestintää ja vuorovaikutusta hoitaa, mutta sitten se vaatii myöskin meiltä aika paljon enemmän myös energiaa, että me oikeasti kohdennetaan mm, sitä. Tätä että on aika mielenkiintoinen, niin kuin vähän kompleksinenkin yhtälö. Eikö vain? Kyllä, ehdottomasti. <laughs> Joo. Me olemme keskustelleet täällä nyt valmentavasta esihenkilötyöstä ja hybridityöstä ja sivuneet siinä vähän kuuntelemistakin. Ja nyt sitten ajattelin vielä tähän niin kuin palata tähän sinun oppimisprosessiin. Eli kun olet ollut meillä nyt Radenomiksi opiskelemassa, niin millaista osaamista koet saaneesi? kun olet suorittanut amktradenomi-tutkinnon? Varmaan eniten osaaminen on kehittynyt, voisi sanoa, niin kuin tutkimukseen liittyvissä asioissa. Ja se oli myöskin minulla ehkä semmoinen tietynlainen akilen kantapää, kun lähdin tänne YAMKin puolelle. Että AMKissa totta kai sai tietynlaisen pohjan siihen ja teki sen opinnäytetyön ja niin edelleen. Mutta mä koen, että semmoinen ymmärrys tutkimustiedon hyödyllisyydestä, merkityksellisyydestä ja myöskin siitä, miten sitä voi hyödyntää työelämässä, niin se on ehdottomasti kasvanut tämän, tämän tutkinnon myötä. Ähm, muilta osin oikeastaan tietysti aika pitkälti tein omat opintoni johtamiseen liittyviin asioihin, niin sitten toki siinä tematiikassa on ihan valtavan paljon tullut lisää ymmärrystä. Ja, ja jotenkin pakko sanoa, että se, mikä, mikä niin kuin Jamkin toteutustavoissa ja, ja pedagogisissa ratkaisuissa on ollut tosi mahtavaa, niin Oikeastaan ihan joka ikisen kurssin on pystynyt sitomaan tosi voimakkaasti ja hienosti niihin omiin työkuvioihin ja työssä meneviin asioihin, projekteihin ja sen tyyppisiin. Ja mä koen, että se on myös lisännyt valtavan paljon semmoista kykyä ja mahdollisuutta ehkä oppia ja aidosti viedä käytäntöön niitä opittuja asioita. Ne ei ole vaan semmoista teoreettista jotain, joka sitten ehkä häviää ajan myötä pois, jos ei niitä käytä, vaan päinvastoin, että kun niitä on pystynyt tosi hyvin viemään sinne arkeen, niin koen oppineeni aivan todella todella paljon. Tämä on tämä on oikein kiva kuulla, <laughs> näin niin kuin meidän puolelta. Mutta tota niin, ylemmästä ammattikorkeakoulututkinnosta se on vielä varsin tuore. Mm -hmm. Maisteritutkinto on ihan täysin rinnastettavissa oleva tutkinto, että, että, tota niin, että miten sinä koet nyt sitten tulevaisuudessa että mikä ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon rooli voisi olla, että, että millä tavoin näit sen? Joo, mä itse asiassa mietiskelin silloin, kun jatko-opintoja pohdin, niin ää, polkua, että olisiko yliopisto vai olisiko ammattikorkeakoulu näiden niin kun, ää, ylemmän tason opintojen kohde. Ja, tota, mä itse olen paljon, paljon niin kun pohtinut näiden tutkintojen ehkä eroavaisuuksia. Ja mä itse henkilökohtaisesti ajattelen niin, että, että tota, ää, siitä on vieläkin tälläkin päivänä mun mielestä olemassa vähän semmoinen turha ehkä jonkinlainen vastakkainasettelu. Ja mun mielestä se on vähän ehkä turhaa rakentaa siihen mitään tämmöistä ylimääräistä vastakkainasettelua, koska mä oon itse sitä mieltä jonkun verran vähän yliopisto-opintoja myös niin kuin avoimen puolella tehneenä, että näistä koulusta valmistuu vähän erilaisella osaamisella olevia ihmisiä. Ja tärkeämpää oikeastaan olisi siirtää se keskustelu siitä, siitä vastakkainasettelusta siihen, että miten niistä eri tutkinnoista valmistuvia ihmisiä voitaisiin hyödyntää oikeanlaisissa rooleissa. Ja on hienoa, että ne on, on samalla tasolla, saman tasosta, mutta jotenkin se, että, että rekrytoivat esihenkilötkin ehkä perehtyisivät enemmän siihen, että minkälaista osaamista vaikkapa yamk tutkinto käytännössä tarjoaa, joka on taas ehkä vähän semmoista käytännönläheisempää, työelämäsidonnaisempaa, kun taas sitten ehkä tutkimuksellisempaa, teoreettispainotteisempaa tulee sitten vaikka kauppatieteiden maisterista tai, tai tämän tyyppisestä tutkintolinjasta. Niin jotenkin just se, että, että mikä tässä työtehtävässä vaikka olisi se osaaminen, joka aidosti sitten hyödyttäisi Siinä henkilön, henkilön niin kuin onnistumista ja, ja suoriutumista hyvin. Jotenkin näin, näin mä sitä tällä hetkellä ajattelen. Todella, todella niin paljon olet pohtinut tätä tematiikkaa ja, ja itsekin ehkä vähän välillä sortuneena siihen, siihen vastakkain ajatteluun, nyt niin tuo kyllä tarjoaa sen nimenomaan, että se osaaminen siellä on se, mikä, mikä ratkaisee sitten, että, että vaikka painotukset on eri, niin mm. se ei tarkoita sitä, että että pitää niin kuin kilpailla sillä tutkintonimikkeellä, Kyllä. että mikä se on, vaan että sitten se osaaminen on sen kaiken mm. A ja O. Kyllä. No osaamisesta puheen ollen, niin, niin minkälainen osaaminen sinun mielestä nimenomaan korostuu tulevaisuudessa? Että minkälaista osaamista tarvitaan entistä enemmän? Öm, varmaan puhutaan sellaista kuin onko se nyt oppimisen metataidoista, mutta jotenkin se oppimisen, ää, miten voidaan niin kuin oppia oppimaan paremmin, koska jotenkin mä ajattelen niin, että nyt kun tämä maailman kuitenkin muutostahti kiihtyy, kiristyy, on joka päivä ja jatkuvasti niin nopeampi, niin jotenkin näkisin entistä tärkeämpänä, että jokainen jotenkin heräisi siihen, että on tärkeää pitää huolta siitä omasta osaajuudestaan, omasta ammattitaidostaan ja pyrkii hänelle sopivalla oikealla tavalla päivittämään sitä jatkuvasti. Ja Jollekinhan se voi tosiaan olla vaikka yksittäisten kurssien suorittaminen avoimen puolella, toiselle se voi olla niitä tutkinto-opiskelua, kolmannelle se voi olla itse asiassa jotain, jotain tota, itse asiassa YouTube on mun mielestä ihan loistava, loistava keino oppia kaikenlaisia asioita. Sieltä opettelin viime viikonloppuna, miten, miten tota, pystytään nettisivuja esimerkiksi, joka ei ole mun niinku osaamisaluetta kuin niinku isossa näkö, näkökulmassa ja, ja niin edelleen. Jotenkin Mun se, että jokainen meistä aidosti ja oikeasti pysähtyy sen asian äärelle, että milloin mä oon viimeksi oppinut, ää, mitä mä teen sen eteen jatkuvasti, eli pysäytys vähän ehkä reflektoimankin sitä asiaa. Ja sitten jos on vaikka joku semmoinen oppimisen unelma, että mä oon aina ajatellut, että mä olisin halunnut päästä tonne, niin ei ole koskaan liian myöhäistä lähteä tekemään sitä matkaa sitä kohti. Ja sillä matkallakin voi tulla sitten toinen ajatus, että no ei tämä nyt ehkä olekaan sitä, mitä mä loppujen lopuksi haluan elämäni niin sekin on ihan ok. Mutta yhtä kaikki jotenkin, että jokainen pysäytys ottamaan aikaa reflektoidakseen vaikka niinku yksinä ja totta kai varmaan vaikka kaverin kanssa se on joku ihminen, jonka on kiva keskustella näistä asioista. Ja aidosti pohti sitä, että jotta mä täällä työelämässä, mullakin on työvuosia jäljellä vielä, no ei ihan 30, mutta melkein, niin jotenkin se, että miten mä pysyn virkeänä ja, ja tota, miten mulla on sitä osaamista, mitä tulevaisuudessa tarvitaan nyt ja myös vaikka 50 vuoden päästä. Niin siitä kannattaa muistia, jokaisen meistä pitää hyvää huolta. Tuon suoraan jatkuvan oppimisen voisi ottaa niin kuin käyttöön ihan tuommoiseksi määritelmäksi, mitä, <hysy> <hysy> mitä juuri kerroit. <hysy> no. Todella, todella niin kuin mielenkiintoista ollut vaihtaa kanssasi ajatuksia. Mutta tota, ennen kuin ihan täysin lähdetään juhlimaan valmistumista mm -hmm. valmistumistasi, meidän valmistujasjuhliin, niin meillä on ollut tapaan täällä alumnin sarjassa niin myöskin aina edellinen alumnivieraamme on jättänyt kysymyksen seuraavalle. Mm -hmm. Ja sinulle on sitten, meillä tosiaan viimeksi oli joulukuussa Martti Myllynen tuolta Harjun, Harjun treenikontilta, niin hän esitti tärkeän kysymyksen, joka on myös erittäin ajankohtainen tähän meidän teemaan, eli miten huolehdit omasta hyvinvoinnistasi arjessa? Mä ehkä vastaisin niin, että pitämällä huolta niistä perusasioista, joista hyvinvointi rakentuu. Eli hyvä, riittävä uni, ravinto, liikunta. Ja mä haluaisin lisätä tähän ehkä peruslistaan myöskin sen itselle merkityksellisten asioiden tekeminen. Ja, ja tota, mä tässä joku aika sitten, tai linkkarenkin kirjoittaa, että voiko opiskelu olla harrastus. Mä itse uskon, että voi se olla. Ja, ja tällä ehkä ajankin just takaa sitä, että tekee semmoisia mielekkäitä asioita, mistä itse energisoituu ja saa hyvää mieltä ilman, että sen tarvitsee aina jotenkin olla, että siitä syntyy jotain hirveän merkittävää ja tärkeää, mutta jos siitä tulee itselle hyvä fiilis ja tuntuu, että se antaa sitä energiaa ja parantaa hyvinvointia, niin siihen panostaminen myöskin. Ja totta kai perheen ja läheiset ja, ja kaikki niin kun nämä on, on mun mielestä myös äärimmäisen tärkeitä. Hyvä. No, tosta voi jokainen ottaa, että itsekin olen opiskellut kyllä, että lähtenyt vähän vitsillä, että otan uuden harrastuksen, niin se veikin sitten opinnot mukanaan. Mm. Uh, minkälaista kysymystä laitetaan seuraavalle alumnivieraalle? Hän tulee sitten helmikuussa eetteriin, niin mikä kiperä kysymys heitetään hänelle? Jotenkin tästä, mistä äsken vähän aika puhuttiinkin, niin nousi itse ihan spontaanisti mieleen sellainen kysymys, että että miten sinä pidät huolta oman osaamisen kehittämisestä jatkuvalla tavalla? Aika, aika loistava kysymys ja varmasti aika, aika kiperääkin mm. pohdittavaa. Äh, vielä äh, tässä meillä on aikaa, niin voisi vielä palata siihen tähän alumniuteen. Eli meillä tosiaan... Tänään juhlitaan 2022 valmistuneita liiketoimintayksikön opiskelijoita. Ja millä tavalla sinä näet niin alumnin tai niin alumniuden, että mitä asioita sinä haluaisit meiltä, kun olet meidän alumni, niin kuinka me voisimme tuottaa sitä, sitä tota niin yhteistä ymmärrystämme niin alumnityölle? Hyvä kysymys on tietysti varmaan semmoinen sopivanlainen aktiivisuus oppilaitoksen puolelta on aina suotavaa. Ja mun mielestä tässä, kun on ehtinyt hetken aikaa olla alumnina jo, niin taisi tulla sähköpostia ainakin. Ja se on mun mielestä tietysti tosi hienoa, että ylipäätään nostetaan, että mitä tässä nyt sit seuraavaksi voisi oikeastaan tehdä. Ja varmaan tietysti just tässä, kun ollaan puhuttu jatkuvasta oppimisesta ja sitä oman osaajuuden kehittämisestä, niin jotenkin semmoinen positiivinen rohkaisu siihen, että hei, meillä on tämmöisiä vaihtoehtoja ja ratkaisuja, mitä voisi sitten vaikka seuraavaksi lähteä oppimaan tai opiskelemaan. Ja varmaan kolmas asia, mikä oppimiseen mun mielestä vahvasti liittyy tämmöinen yhteisöllisyys, miten voitaisiin myöskin ehkä pohtia jossain kohtaa, että miten me voitaisiin vaikka näin niin kuin valmistuneiden asiantuntijoiden ja opiskelijoiden roolista, niin jotenkin löytää ihmisiä, joiden kanssa pääsisi vaihtamaan ajatuksia. Se olisi mun mielestä myös tosi hienoa. Me otamme näistä vinkkeistä vaarin. Kiitos Mikko sinulle ajastasi ja ajatuksistasi. Me suuntaamme tästä seuraavana täytekka okay, Ja, ja tota, toivotan sinulle oikein mukavaa alkanutta vuotta ja onnittelut tutkinnosta ja Kiitos. kaikkea hyvää. Ja vielä haluan siterta vaikka tässä itse, itse jo omin sanoin sanoitkin, hmm. niin Tuon hienon, mikä olin löytänyt sinun linkkaristasi, jokainen päivä ja niissä olevat tilanteet ovat mahdollisuus oppia aina jotain uutta. Mm -hmm. Eli jatketaan keskustelua linkkarissa. Oikein mukavaa päivänjatkoa kaikille.